Ja oikein mukava olla taas ensimmäisellä keikalla pitkästä aikaa. Kaikki hauskuuksineen, jota tästä vielä seuraa, on silti muistettava varoituksen sanat. Eli toisaalta jos päädytte tässä niin vielä juhlamielelle, vaikka eilen varmaan olette enemmän päissä kuin tänään, ainakin täysikäiset ihmiset, niin muistakaa katsoa sellaista ehdokasvierustovereille tarkalla silmällä. Sovitaan niin, jos tulee noita tuon sorttisia ehdotuksia, niin voitte ensin näyttää itse malleja. Ja sen jälkeen tsiikata, että onko meistä vastaamaan siihen. Mutta no niin, näytä sitten. Eli toisin sanoen, jos te haluatte näyttää niitä värkkejä, joita täällä paraikaa huudellaan toisille ihmisille, niin muistakaa pitää tietty terve kosketusjärjestys. Yleensä kuvinen sinne auttaa, ettei tule mitään pahaa bisnistä lääkärikunnalle. Seuraavaksi vedetään Whoever Brings the Night.